en siis ollut ihan alussa mukana, tulin aika reilusti myöhemmin, mutta siinä vaiheessa Ahjo oli jo, oli niin kuin, kadotusjäsenet oli vähän vähentynyt siinä ja toiminta oli aika jamassa. Ja tuota, rahoitus oli niin sanotusti perseelleen ja että siinä oli hirvittävä työ saa Ahjo taas uudestaan alun jälkeen käyntiin. Mutta totta hemmetissä se on koko Pohjois-Karjalan alueella ollut merkittävä tuota, tekijä, koska se on tuonut tänne näyttelyitä paikallisten valtakunnallisten taiteilijoiden pitämänä näyttelyitä, joita ei olisi muuten saatu pidettyä täällä, koska meillä ei ole yhtä vastaavia hyviä tiloja. Siis minun mielestä Ahjon merkitys on koko läänissä ollut merkittävä, koska sehän on Joensuun taidemuseon ohella ainut tämmöinen yksityinen tai yhdistysvetoinen näyttelytila, jonne ihmiset on päässyt pitämään näyttelyä. Toivoisin, että se näyttelypolitiikka jatkuisi ja parannisi valtakunnallisilla näyttelyillä, paikallisilla näyttelyillä, kiinnostavilla näyttelyillä ja jollain ihme vippaskonstilla saataisiin se taso nousemaan, joka on saatu ennenkin nousemaan, mutta se vaatii helkkarissa töitä. Olenko valoa pimeässä vai pimeää valossa? En tiedä. Mutta ääriviivani puhuvat harmaana tyhjyydessä. Päässäni tyhjää. Joku sanoisi painajainen. Painajainen. Viidestoista yö. En haluaisi jatkaa, sillä turhia ovat mestareiden sanat tyhjyydessä. Tämä huone on tulevaisuus. Puulattia auki. Selvä. No niin, joo. Täällähän ei ollut silloin alun, siis silloin kun me tulin, niin ei tullut virallisesti toimistoja muuta kuin Ahjolla. Että taiteilijaseuralla oli toimistot siellä omassa näyttelytilassa. Tuolla Kohinassa ja Ukkurilla taisi olla vaan semmoinen työpiste tässä sitten, että toimisto oli silloin alakerrassa. Haastattelijalla oli Järvenpää Hanna, joka oli sihteerinä ennen minua tässä ja sitten toi Turusen Harri, joka muistaakseni oli silloin varapuheenjohtaja. Et muuta en oikein muista sitä haastattelutilanteesta, että se oli niin kauhean niin tilanne. Ja eihän mullakaan niin kuin nykyiset kuule, että ei kukaan oikein tiedä missä Ahjo on, niin ei mullakaan ollut silloin tietoa oikeasti. Mehän ensimmäisenä painailin tuohon viereseen rakennukseen, missä on Torika Annolla ja koko Annelilla työhuoneet. Ja että jaa, ei sitä paikka ollutkaan vissiin. Sitten tuossa on yksi talon vieressä vielä. Tanssitaiteilija Laakkosen Mira oli puheenjohtaja silloin, kun meitä nyt tuli. Harri oli muistaakseni varapuheenjohtaja silloin, kun se haastattelemassa minun Hannan kanssa. Hanna oli niin kuin lähtevä sihteeri silloin. Edellinen haastatteltava oli kuulemma sanonut, että sihteerit vähän niin kuin enemmän niin kuin naisten hommia, että ei häntä kiinnosta nämä. Että just joo. Ihan tosi mukava porukka ollut täällä. Työkavereina ja taiteilijoita. Ja, että tuota, en siis ollut meikällä sellainen, että ei ollut minkäänlaista käsitystä kulttuurista eikä kulttuurialasta silloin, kun meitä nyt tuli. No mitä nyt jotain kirjoja oli lukenut ja elokuvia katsonut, jos niitä nyt voi kulttuurialaksi kutsua sillä tavalla, tai kulttuuriharrastamiseksi. Olisikohan joskus retretissä käynyt 80-luvulla. Se oli meikäläisen niin kuin lähden tämmöinen kontakti tämmöiseen. En ole täällä paikallisessa museossakaan käynyt ennen tätä
ahjoutuloa, että onhan tämä niinku avartanut tätä maailmankatsomusta monellakin tapaa. Mutta joo, siis olen viihtynyt tähän saakka tämän aika hyvin. Eikö se ole aika hyvä loppukane? Jotenkin kruunasta. Sitten joku, muista joku semmoinen teknoraita taakse soimu. Mm. Tosi tärkeä joensuulaisessa kaupunkikuvassa sillä tavalla, että se vastaa vähän siis semmoista fiilistä, mitä Helsingissä asuessani koen Kiasman olevan. Se on semmoinen pistäytymispaikka. Siinä siellä on aina kiinnostavia näyttelyitä ja asioita, mitä voi poimia omaan elämäänsä ja tutkia sitä, että millainen on ihmisenä. Ja tietysti se, että siellä on nykyään mukana toi tanssitaide. Niin se tuntuu tosi hyvältä, että on semmoista aktiivista toimintaa. Että kyllä mä näen, että se on ollut aina semmoinen aktiivinen osatekijä ja helposti lähestyttävä paikka ja soveliaassa kohdassa kaupunkia. Jos piipataan vaikka kirjastoon, niin se on siitä torilta matkan varrella, että se on niinku lokaation aivan superhyvä. Mä olin mukana Ahjon kannatusyhdistyksen toiminnassa siellä ihan alkumetreillä. Edustin silloin Pohjois-Karjalan valokuvataiteen seuraa, jolla oli ollut galleria jo aikaisemmin siinä taitokorttelissa ja sitten Surakan talossa siinä Suontakadulla. Ja meillä oli intresseissä siis se, että saataisiin niin kuin enemmän toimintaa ja päästäisiin yhteen muiden kanssa. Ja tietysti se, että se niin kuin pieni yhdistys oli tehnyt aika paljon galleriatoimintaa, että päästäisiin siitä tavallaan kimpassa muiden kanssa eroon. Ja siksi se Pohjois-Karjalan valokuvataiteen seura toimii siinä vaiheessa ahkerasti starttivaiheessa. Mä muistan silloin, että erityisen paljon yhteistyötä tehtiin Joensuun taideyhdistyksen kanssa ja siinä oli aktiivisena puuhamiehenä, oli siis Jokke Saharinen ja yhteistyö toimi aika hyvin. Et meillä oli sellaisia niin kuin tiiviisti kokouksia ja luonnosteltiin ja funtsittiin asioita ja siinä Ahjan starttivaiheessa
tein sitten silloin puolisoni Jutan kanssa, tehtiin myös graafinen suunnittelu ja tällaiset niin kuin markkinointimateriaalit Ahjoon. Jos ajattelee sen muinoin edustamani yhdistyksen, eli Pohjois-Karjalan valokuvataiteen seuran, jonka toiminta on aika hiipunut vuosien saatossa, että ymmärtääkseni sitä ei ole juuri ollenkaan. Niin jos ajattelee siitä näkökulmasta, niin mun mielestä valokuva on hienosti mukana siellä, että siis Pohjois-Karjalan valokuvataiteen seuran tavoitteena oli tehdä valokuvapolitiikkaa, eli sitä, että valokuva olisi galleriossa esillä ja tavallaan legitimoituisi osaksi taiteen tekemisen kenttää, missä onnistuttiin tosi hyvin. Se fuusiovaihe sitten muiden kanssa taidekeskus Ahjaksi oli itse asiassa niin kuin tosi hieno hetki, että päästiin näkyville siellä ja se uurtaminen, mitä oli aiemmin tehty, oli itse asiassa tuottanut sen hedelmän, mitä toivottiinkin. Me toivotaan, että Ahjon toiminta säilyy monimuotoisena ja se on edelleen paikka, alusta, mikä tarjoilee monipuolista, rikasta, rohkeata, rajoja rikkovaa, avointa, saavutettavaa taidetoimintaa, erilaisia teoksia, yhdistää tekijöitä, katsojia. On kutsuva paikka sekä taiteilijoille että kokijoille. Mä toivon, että Ahjo yhdistää ihmisiä tulevaisuudessakin, niin kuin se on tehnyt tähänkin saakka. Ahjolla on ollut aina mun kokemuksen mukaan matala kynnys tulla sekä taiteilijana että kokijana. Ja toivottavasti se matala kynnys säilyy. Tanssin ja esittävien taiteiden näkökulmasta Ahjo on hyvä paikka harjoitella
ja hyvä paikka esiintyä varsinkin teoksille, jotka toimii vaaleissa galleriatilassa, galleriaympäristössä. Mä toivon, että Ahjo säilyttää asemansa myös esittävien taiteiden tilana tulevaisuudessa. Itä-Suomen tanssin aluekeskus toivoo ja uskoo vahvasti siihen, että taidekeskus Ahjon tulevaisuus on kirkas, rikas, hyvä, nousujohteinen ja me tullaan näkemään ja kokemaan ja tekemään taidekeskus Ahjolla tulevaisuudessa yhä enemmän monipuolisemmin ja paremmin töitä pohjoiskarjalalaisen ja joensuulaisen taidekentän eteen.